Hyvät naiset ja herrat, oikein hyvää huomenta kaikille ja lämpimästi tervetuloa Terve SOS-tapahtuman toiseen päivään ja tähän aamuseminaariin. Täällä on ollut kuulemma hyvä hyvä meininki eilen ja, ja, iltajuhlat ja kaikki on saatu vietettyä, niin tästä on hyvä jatkaa. Kuinka moni muuten oli eilen iltajuhlassa käsi ylös? No niin, täällä on pirteää porukkaa, hienoa, mahtavaa, oikein hyvä. Tervetuloa kuulemaan ajatuksia ja näkemyksiä yhdestä sota- ja maakuntauudistuksen ja uusiin maakuntiin liittyen ehkä tärkeimmästäkin aiheesta siitä, miten valtio ohjaa maakuntia ja miten sitten maakunnat vuorostaan ohjaavat oman alueensa palvelutuotantoa sota- ja maakuntauudistusten jälkeen ohjauksen iso kuva siinä meidän aamupäivän teemamme. Minun nimeni on Jussi Pekka Rantanen ja minulla on ilo toimia tämän aamun seminaarin juontajana, keskustelun moderaattorina. Kun me puhumme uusista maakunnista, niin ohjauksen iso kuva, se on se, mikä pitkälti ratkaisee tämän sote- ja maakuntauudistusten tavoitteiden toteutumisen ja kuinka hyvin ne tavoitteet toteutuvat. Saadaanko me tähän maahan niitä nykyistä yhdenvertaisempia palveluja? Pystymmekö me kaventamaan niitä terveys- ja hyvinvointieroja ja tietenkin myös se talouspuoli? Saadaanko me hillittyä sitä kustannusten kasvua, kun väestö ikääntyy, kun huoltosuuden heikkenee? Ja niin kuin hyvin tiedätte, niin ohjaus on se keskeinen työkalu, jolla me pystytään vaikuttamaan laatuun, kustannuksiin, vaikuttavuuteen, yhdenvertaisuuteen, integraation ja niin poispäin. Siksi me puhumme siitä tänään, tarkastelemme sitä eri näkökulmista, eri tavoilla, koska ohjausta on monilla eri tasoilla, monien eri toimijoiden välillä. Ja lyhyesti muutama sana tästä päivän session kulusta. Aivan aluksi lähdetään liikkeelle valtionhallinnon näkökulmasta. Katsotaan ohjausta sieltä. Ylijohtajat Kirsi Varhila ja Markus Henriksson tulevat ha hahmottelemaan sitä ohjauksen tulevaisuutta omilta kanteiltaan. Sitten otetaan mukaan maakuntajärjestäjien ääntä, katsotaan kahden maakunnan esimerkkiä, Pohjois-Karjalan ja Etelä-Karjalan, Ilkka Pirskanen, Siun -Soten toimitusjohtaja ja Aija Tuimala, Etelä-Karjalan muutosjohtaja täällä lavalla. Ja lopuksi sitten viimeinen pari uunista ulos on palveluntuottajat, eli yksityisen palveluntuottajan ääntä meille tuo terveystalon liiketoimintajohtaja Laura Räty ja julkisen puolen näkökulmaa sitten HUSin toimitusjohtaja Aki Lindeen. Alkuperäisistä ohjelmatiedoista poiketen Lasse Lehtonen on valitettavasti estynyt. Hän ei päässyt tähän, tähän tilaisuuteen nyt paikalle valitettavasti, mutta ei mitään hätää. Meillä on tiivistä, tiukkaa asiaa yllin kyllin. Näin meillä siis tiivis, mielenkiintoinen päivä edessä, joten pidemmittä puheita sukeletaan itse asiaan ja lähdetään tosiaan liikkeelle siitä valtionhallinnon näkökulmasta, koska... Ehkä väittäisin, että se on yksi niistä kuumimmista perunoista, kun puhutaan valtion ja maakuntien suhteesta ja ylipäänsä uusista maakunnista. Siitä on paljon keskusteltu, on uumoiltu sitä, että kuinka tiukkaa sen valtion ohjauksen... Pitäisi olla, kuinka tiukkaa se mahtaa olla, jotta me voidaan saavuttaa nämä äsken mainitut tavoitteet, jotta mikään maakunta ei lähde sooloilemaan esimerkiksi liikaa. Toisaalta sitten on puhuttu paljon siitä, että meillä on niin paljon erilaisia maakuntia. Maakunnat ovat erilaisessa tilanteessa ja tietysti niillä on myös se itsehallinto. Erilaisia näkökantoja, miten näitä sovitetaan yhteen, millaista on se valtion ohjaus suhteessa maakuntiin, tästä saamme kuulla nyt. Ja siitä meille tulee kertomaan sosiaali- ja terveysministeriön ohjausosaston osastopäällikkö, ylijohtaja Kirsi Varhila. Tervetuloa. Kiitoksia ja hyvää huomenta. Itse asiassa pahoittelen sitä, että en ollut täällä eilen illalla. Olin eduskunnassa erittäin pitkää iltaa sielläkin ja ja, ja yhteistä aihetta toki sielläkin käsiteltiin. Se, että jos tänä aamuna on pikkusen raivostunut, niin johtuu siitä, että tulin tuossa tuon puolentoista tunnin pussimatkana äsken aamulla Helsingistä, ja mikään etäyhteys ei toiminut Valtorille, ja minun piti muutama asia tässä aamutuimaa huolehtia, jotka nyt ovat huolehtimatta, mutta nyt fokusoin tähän tilaisuuteen ja tänne teidän kanssa. Raivostumisen ei siis johdu missään määrin teistä eikä terveissossista, että pyydän sitä jo heti anteeksi tässä kohtaa. Mutta mennään asiaan, koska meillä on aika, aika tiivis setti kaiken kaikkiaan uh, tässä edessä. Jos ajatellaan niin ohjauksen kokonaisuutta, niin ohjaus tänä päivänä on jotain ihan muuta kuin uh, mitä me olemme perinteisesti sitä ajatelleet. Yksi esimerkki siitä on, on noi maakuntien uh, niin harjoituskierroskeskustelut, mikä tässä keväällä teimme sen osalta, että saimme vähän sitä tilannekuvaa missä maakunnissa tällä hetkellä mennään, ja toisaalta sitten se erittäin arvokas keskustelu siitä, että mitä tarkoittaa valtionohjaus yhdessä maakuntien kanssa, eli ohjausprosessi on mitä suurimmassa määrin dialogisuuteen, vuorovaikutukseen perustuva prosessi tänä päivänä, ja sen pitää hyödyttää kaikkia prosessin osapuolia, sekä maakuntia että valtiota, mutta sitten jälleen kerran vielä sitä palveluntuottajaa ja kaikista kirkkain tähti, jota ohjauksen pitää, pitää hyödyttää, on asiakas. Eli, eli sinne rajapintaan asti tällä ohjauksen vaikuttavuudella pitää päästä. Ja silloin se on kaikkien tekijöiden yhteinen prosessi myös sen asiakkaan, eli asiakkaan rooli tärkeä. Ehkä sanon vain niistä. Niistä meidän neuvotteluista, eli käytimme siinä THLn arviointiraportteja. THL on tehnyt aivan loistavat arviointiraportit maakunnittain ja niitä vähän peilasimme, miten maakunta itse näkee tilanteensa, kuinka paljon se vastaa sitä, sitä että mitä jatkossa tulemme käymään väestön palvelutarpeen arvioinnista ja nimenomaan siitä, että miten vastataan siihen, että ne palvelutarpeet tulevat tyydytetyiksi. Ja tätä arvokasta keskustelua kävimme maakuntien kanssa erittäin hyvässä hengessä. Toki kipukohtia on kaikille yhteisiä, erityisesti talouden ja rahoituksen puolelta, niin kuin hyvin tiedetään muutoskustannukset, palkkaharmonisointi, ICT-toimitilat, eli niitä, jotka ei ole suoraan sote liittyviä, mutta että joilla on erittäin suuri vaikutus sitten kaiken kaikkiaan siihen kokonaisuuteen. Eli tämä ehkä myös huolista esiin. En mene niihin yksityiskohtiin, ellei keskustelussa sitten tule enemmän siihen liittyvää kysymystä. No miten se valtio on aikoinaan tai tällä aikajänteellä tuolta, tuolta sotien jälkeisessä tilanteessa sotea ohjannut? En mene näihin seikkaperäisesti. Oletan, että tämä aineisto on teillä saatavilla, että voitte tähän paremmin tutustua kaiken kaikkiaan. Eli, eli, aikoinaan ehkä, jos aloitetaan siitä, jonka ehkä tässäkin salissa istujat muistaa tämän niin sanotun resurssiohjauksen, jolla läänihallitukset arvioivat monta kuin lyijykynää kun kunta tarvitsee sosiaali- ja terveydenhuollon palveluiden järjestämiseen ja sen mukaan suurin piirtein rahoja jaettiin, että mitkä ne kunnan resurssitarpeet ovat, ovat palveluiden järjestämiseen. Ja sen jälkeen siirtyy siihen tulosohjaus, vaiheeseen, eli enemmän siihen päin, mitä tuloksia pitää niillä resursseilla saada aikaiseksi. Ja siitä ollaan tultu eteenpäin siihen vaiheeseen, että, että, että informaatioohjaus on yhä enemmän ja yhä tärkeämpään. Pidän sitä itse asiassa, vaikka olen tässä viisi vuotta lainsäädäntöprosessia johtanut, niin informaatioohjausta tärkeämpänä kuin itse normiohjausta, eli säädösohjausta. Normit tietysti ja resurssit säätelee sen, mikä on itse asiassa minimi minkä päälle sitä aletaan rakentamaan vasta laatua. Ja itse asiassa sillä informaatioohjauksen moninaisuudella pyritään siihen, että minimi on täytetty, se on lähtökohta, kivijalka ja sitten tehdään sitä sitä laatua siihen päälle. Ja nyt me tullaan niin kuin ihan uudenlaiseen maailmaan. Tämä vähän niin kuin, en tiedä, ehkä sille voisi olla joku parempi nimi. Toivottavasti joku tutkija sille lanseeraa vähän paremman nimikon hybridiohjauksen. Eli ollaan hyvin monitahoisessa erilaisessa ohjauksen maailmassa kaiken kaikkiaan. Ja ehkä siinä, siinä näitä uusia hienoja sanoja puhutaan alustataloudesta, ekosysteemistä ja muusta. Ne on meille hyvin tuttuja sitten sitä kautta, että että, meidän toimintaympäristö on hyvin moninainen, asiakkaan toimintaympäristö on hyvin moninainen, ja me ollaan, joudutaan tilanteeseen, että ei ole tämmöistä hierarkista ohjausta, että valtio jostain ylhäältä norsunluutornistaan tietäisi kaiken oikein, miten kentällä tulee toimia, jotta asiakkaan asiat olisi hyvin hoidettu. Ei se on kyllä jotain menneen maailman kuvaa kaiken kaikkiaan, eli Eli itse asiassa siihen yhteiseen tulokseen, asiakkaan palveluiden kokonaisuuteen, siihen meidän pitää fokusoitua ihan uudella tavalla yhteisesti niin, että, että me saamme sen, sen asiakkaalle vaikuttavan, vaikuttavat palvelut aikaiseksi. Ja tietysti se, mikä tässä on erittäin olennaista, tämä, tämä perustuu toimijoiden väliseen luottamukseen. Ja väitän, että siinä meillä on jonkun verran töitä tehtävänä, että me luotamme toinen toisimme, luotamme toistemme osaamiseen. Meillä kuitenkin sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisilla on kaikilla sama tausta ja sama koulutusjärjestelmä siellä takana, olkoot ja sitten kenen tahansa palkkalistoilla olevaa henkilöstöä kaiken kaikkiaan. Se, että, että me lähdetäänkin niin tässä uudessa ajattelussa ihan eri tavalla, ei siihen organisaatiolähtöiseen ajattelutapaan, vaan siihen, että asiakas on siellä keskiössä ja asiakkaan ja asiakkaan lähiympäristö, se joka on hänelle tärkeä, tärkeä lähiympäristö. Tällä, tällä haluan kuvata myös sitä, että mielenterveyspäihde, vanhushuollon omaiset ovat yhtä lailla tässä, tässä fokuksessa siitä, että mitä, mikä on heidän jaksamisensa siinä hoidon ja hoivan kokonaisuus huolessa, huolenpidon määrässä, mikä siellä syntyy kaiken kaikkiaan. Ja samanaikaisesti tämä tarkoittaa sitä, että jotta tämä pystytään tekemään, me pitää Tiedolla johtamisen tiedot kerryttää aina sieltä yksilötason tiedoista sinne kansainväliselle tasolle saakka niin kuin yhdellä tiedonkeruun menetelmällä niin, että me pystytään raportoimaan eri suuntiin sitä kaikkea, mitä meiltä odotetaan, mutta koko ajan niin, että se yksilöasiakas on siellä se, jonka hyväksi ja eteen sitä työtä teemme. Ja tämä vaatii meiltä kaikilta ihan uuden tyyppistä ajattelumallia, että pystymme tämän tyyppiseen orientaatioon omassa työssämme. Ja väitän, että tätä on lähdetty jo hyvin tekemään myöskin, myöskin, ihan siellä arjen työssä. Mutta toki meillä on vielä tehtävää tämän osalta, että varsinkin niitä meidän siiloraja-aitojen ylittämiseen tarvitaan vielä paljon työtä. No, ohjaus tietystikin, siihen on olemassa muutamat lakipykälät, jotka meille antaa mandaatin, mutta niin kuin haluan korostaa, että, että tässä ei nyt ole se normit ja säädökset se tärkeä asia, vaan tärkeä on se yhteinen keskustelu, vuorovaikutus siitä, että yhdessä päästään parhaaseen lopputulokseen. Itselle tietysti STM-osalta järjestämislaki on, on, on se, joka on erittäin tuttuja siinä, ne säädökset, jotka järjestämislaki antaa. Maakuntalaki toisaalta toteaa sen, että mikä on valtiovarainministeriön rooli, ja erityisesti toteaa sen julkisen talouden suunnitelma, JTS-prosessin, miten vuosittain maakuntien kanssa käydään talousarvioon liittyvä keskustelu ja prosessi. STM-osalta ohjausprosessi on, on paljon niin kuin enemmän maakuntien kanssa yhdessä tekemistä, eli se on myös useammin kuin kerran vuodessa tapahtuvaa kokonaisuutta. Ja kaiken kaikkiaan niin kuin se, että meille muodostuu vielä viisi yhteistyöaluetta näiden 18 maakunnan kanssa, jossa tällä hetkellä käymme näitä yhteistyöaluekohtaisia neuvotteluita, miten on lähdetty liikkeelle. Olemme aloittaneet Oulusta. Tämä ensi viikolla on Tampere Turkuvuorossa, eli käymme, käymme, myös tätä, että millä tavalla työnjakoa pystytään tekemään sillä yhteistyöalue kontekstilla. Tässä on oikeastaan lyhyt, erittäin tiivis setti tähän, tähän lyhyen alkuun, mutta odotan erittäin vilkasta keskustelua ja tässä kohtaa käännyt on Jussi Pekan puoleen ja ilmeisesti hän briefaa sitten seuraavan puhujan areenalle. Kiitoksia. Kirsi Varhilla, paljon kiitoksia erittäin hyvästä katsauksesta näihin valtion ohjaussuunnitelmiin. Ja Kirsi jää tänne lavalle vielä, koska seuraavan puheenvuoron jälkeen voidaan sitten ottaa kootusti tähän valtionhallinnon näkökulmaan ja ohjaukseen liittyviä kysymyksiä lyhyesti. Mutta tuota, Jatketaan tosiaan valtionhallinnon vähän toisenlaisella näkökulmalla. Tässä soteuudistuksen yhteydessä Suomeen syntyy paitsi uusia maakuntia, niin tänne syntyy myös kokonaan uusi virasto. Eli nykyinen lupa- ja valvontavirasto Valvira sekä kuusi aluehallintovirastoa Avia, ne painuvat unholaan, jos kaikki menee hallituksen suunnitelmien mukaan. Ja sitten 2020 vuoden alusta Suomeen syntyy tosiaan uusi valtion lupa- ja valvontavirasto, nimeltään Luova. Ja tämä sitten ottaa vastuulleen pääasiassa näitä nykyisiä tehtäviä, mutta siellä on myös uusia tehtäviä, muun muassa maakuntien valvonta, meidän kannalta tietysti mielenkiintoinen. Mutta mitä tämä luova tarkalleen ottan, oikein tekee ja ennen kaikkea, miten tämän uuden viraston toiminta, miten se asemoituu ministeriön, THL, maakuntien, muiden toimijoiden muodostamaan kokonaisuuteen, Tästä meille tulee nyt seuraavaksi kertomaan Valviran ylijohtaja Markus Henriksson. Tervetuloa. Kiitos Herra moderaattori hyvät naiset ja miehet. Kiitos kutsusta tänne kertomaan valvonnan muutoksista ja asemasta tässä näissä valtavissa muutoksissa. Toimin Valviran ylijohtajana ja olen kymmenen vuotta tehnyt terveydenhuollon valvonta asioita siellä Valveran terveydenhuollon valvontaosaston pohjavirassani ryhmäpäällikkönä. Nyt siis kun puhutaan valvonnasta, ohjauksesta, niin, niin kuten tiedätte näitä käsitteitä voidaan käyttää monella tavalla. Itse näen niin, että on, on, kun puhutaan valvonnasta, niin on hyvä erottaa oma valvonta ja toisaalta viranomaisvalvonta. Ja nythän niin kuin tiedätte, niin oma valvonta, siis oikeastaan se kaikki, mitä me teemme, tai mitä te teette palvelutuotannossa ja järjestämisessä, se oma valvonta, sehän on potilas- ja asiakasturvallisuustyötä, sitä työtä, jolla tehdään ihmisille riittävän turvalliset ja laadukkaat palvelut, joissa ihmisten perusoikeudet toteutuu. Kaikki asiakas- ja potilasturvallisuus lepää lopultakin omavalvonnan varassa. Ja niinhän se on kaikilla muillakin toimialoilla, tuolla elintarviketurvallisuudessa tai liikenneturvallisuudessa. Se, että sote-palveluissa ammattihenkilöt korvien välissä tekevät koko ajan sitä omavalvontaa henkilökohtaisessa työssä, palvelutuottajat siinä tuotannon hoitamisessa ja järjestäjät sen asianmukaisen järjestämisen suhteen viranomaisvalvonta, ei nyt tarkoita siis sote-valvontaviranomaisia, kuten Valviraa, aluehallintovirastoa ja tulevaa luovaa, niin, viranomaisvalvontahan on täysin toissijaista. Ja tässä toissijaisessa toiminnassa ensisijainen tehtävä on nimenomaan tukea, edistää ja varmistaa sitä omavalvontaa. Omanvalvonnan tukeminen on sitä viranomaisvalvonnan keskeisintä työtä. Tätä omavalvonnan tukemista Valvirassa ja Aveissa tehdään ja on tehty hyvin paljon. Eri tavoin. Sitä tehdään meidän suunnitelmaperäisessä valvonnassa eri osioissa. En nyt tässä lähde luettele, mitä kaikkea siihen kuuluu. Sitä tehdään reaktiivisessa valvonnassa, kun tarkastellaan jälkikäteen jotakin epäiltyä ikävää tapahtumaa. Ja sitten valvirassa aveissa on ihan valtava määrä neuvontaa, lausuntoa vastaa erilaisiin kysymyksiin ja tällä neuvonnalla ohjauksella, siis valvontaviranomaisen antamalla ohjauksella tuetaan, edistetään omaa valvontaa. Mutta sitten samaan hengenvetoon on todettava, että kyllä siis kaiken tämän omavalvonnan jälkeen on vaan maailma sellainen, että aina asiat eivät mene hyvin, vaan ne menevät huonosti tai ovat menossa huonosti, sellaisia nyt sattuu. Ja silloin valvontaviranomaisella täytyy olla kyky puuttua, kun omavalvonta eri syistä ei riitä. Siis sille seikalle, että omavalvonta ei aina riitä, sillä voi olla monia syitä. Täytyy olla siis se kyky puuttua kun omavalvonta ei riitä. Kaikenlaisia vertauskuvia voidaan käyttää, mutta ehkä voisi sanoa, että valvira ja avit ja tuleva luova haluaisimme olla semmoisia lempeitä lammaskoiria, joita kenenkään ei tarvitse pelätä. Katsomme lempein silmin. Mutta sitten, kun tarvitaan hampaita, niin kyllä niitä hampaitakin täytyy olla. Eihän se ole uskottava se lammaskoira ilman niitä. Ja tämän tasapainon löytäminen on tietysti se valvonnan haaste kaikissa vertailukelpoisissa maissa. No, tällä pohjalla lähden nyt sitten kertomaan näistä muutoksista valvonnassa. Valviran ja avien toiminta siis loppuu ja uusi valtion lupa- ja valvontavirasto aloittaa. Ää, vuonna 2020 alusta uudelle virastolle on annettu lyhyt nimi, luova. No mikä ihmeellä luova? Te olette varmaan siitä jo kuullut, mutta osa varmaan ei. Kysymys on siis siitä, että luovaan, luovaan ihan uudenlainen monialainen virasto, sinne tulee neljä toimialaa, opetus- ja kulttuuri- ja varhaiskasvatustoimiala yhdeksi toimialaksi, sitten tämä meidän sote-lupa- ja yhdeksi toimialaksi, sitten ympäristö, ympäristötoimialaksi ja sitten suurimmaksi itse asiassa, mitä henkilöresursseihin tulee, niin työsuojelutoimiala. Tässä on nyt kyseessä valtakunnallinen virasto. Kyseessä ei ole enää alueellinen virasto. Luovavirastolle ei rakenneta niin kuin itäistä luovaa, tai Lapin luovaa, tai eteläistä luovaa. Luovavirastolle tulee toki, toki, kun Aveista siirtyy luovaan erinomaista alueellista asiantuntijuutta omavia ihmisiä, niin kyllä luovalla on alueellista asiantuntemusta, mutta asiat hoidetaan valtakunnallisella tavalla siten, että asiakkaana on koko Suomi. Palaan tähän vielä. Tavoitteena tietenkin yhdenmukaiset menettelytavat tavat ja ratkaisukäytännöt. Nythän nykytilanne, jossa meillä on kuusi itsenäistä avia valvira, niin kun on näin monta toimia, niin on täysin selvää, että vaikka paljon työtä on tehty yhdenmukaisuuden saavuttamiseksi, niin edelleen jää sitten epäyhdenmukaisuutta, joka aiheuttaa epäyhdenvertaisuutta asiakkaisiin nähden. Siellä valtiovarainministeriön luova valmisteluhankkeessa on tehty tällainen kokonaisvaltainen slaidi, jossa ikään kuin yhteen kuvaan on, on haluttu saada kaikki, en, en lähde tästä kaikkia asioita käymään läpi, mutta siis pääosa avien tehtävistä, pääosa valviran tehtävistä, pois lukien terveysteknologia, ja sitten osa ely, elyjen tehtävistä siirtyy siis luovaan. Ja ää, tässä vielä nämä neljä toimialaa, ja tavoitteena on toki se, että siellä tulevassa luovassa nämä toimialat vois oppia toinen toisiltaan. Meillä on ihan varmasti sote lupavalvontatoimella paljon opittavaa työsuojelulta ja ehkä toisaalta mekin voimme jotakin oppia antaa muille. Virasto on monipaikkakuntamallilla toimiva. Sille ei ole tässä hallituksen esityksessä, joka nyt on eduskunnassa määritelty päätoimipaikkaa. Viraston pääjohtaja ja yliohtajat valitaan syksyllä tai loppuvuodesta ja ketä he sitten ovatkin, niin he päättävät, minne he toimistonsa perustavat sille ei ole siis määritelty päätoimipaikkaa. Se toimii monella paikkakunnalla, joka on tietysti mielenkiintoinen haaste toiminnalle ja, ja, ja esimiestoiminnalle, mutta vuosikausia bisnespuolella on osattu toimia monipaikkakuntamallilla ja, ja, kyllä näitä monipaikkakuntamalliin liittyviä haasteita on osattu ratkaista ja varmaan ratkaistaan luovassakin. Luova siis pyrkii kokonaistoimintaan uudenlaisella tavalla verrattuna nykytilanteeseen. Ää, mielenkiintoinen tässä nimenomaan tänään tässä yhteydessä on se, että miten, mikä on luovan suhde valtioneuvostoon. Luova virasto on koko valtioneuvoston alainen virasto. Eli koko valtioneuvosto antaa luovalle yhteistä ohjausta ja resurssit tulevat valtiovarainministeriöltä tietenkin. Sitten kukin ministeriö antaa, antaa toimialakohtaista toiminnallista ohjausta, siis substanssiohjausta. Ja, ää, sinänsä STM on saanutkin tässä jo hallituksen esityksessä kaikessa suunnittelussa hyvin ison paikan toiminnallisena ohjaajana, koska näistä toimialat, kun sieltä sote-lupa- ja valvontatoimiala ja työsolutoimiala lasketaan yhteen, niin STMn substanssialat ovat sitten niin suurin... Ää, muodostavat yhdessä suurimman osan, tai ovat yhdessä suurin tavallaan kombinoituna toimiala ja stm luovan luova ohjaavan ohjausryhmän puheenjohtaja. Nyt tässä yhteydessä tietysti on, on esitetty monia huolia. Itse asiassa eilen ja tänään aamullakin kysyttiin, että miten mahtaa olla, että onko niin, että, että tämän luova viraston valtion varainministeriöstä tuleva ohjaus on se, nyt tulee dominoivaksi. Esitän se huoli, että onko niin, että luova alkaakin valvoa säästöjä eikä potilas- ja asiakasturvallisuutta. Arkkiatri Pelkonen, hän on tapana käydä kerran tai pari valvirassa aamukahvilla, ja hän kysyi minulta, että onko nyt varmasti turvattu, että luova virasto näiden suunnitelmien mukaan tosiaan tulee valvomaan turvallisuutta eikä säästöjä. Ja toinen hänen kysymyksessä oli, että onko turvattu, että tälle sote lupa- ja valvontatoimille tässä uudessa ohjelmassa on riittävä valvontaviranomaisen tarvitseva autonomia. Ne on tosi hyviä kysymyksiä 27-vuotiaat mieltä. Tämä tuota, -tä on tärkeää käydä tämä diskussio läpi. Meidän mielestä tässä hallituksen esityksessä, joka eduskunnassa on aika hyvin kyllä nyt otettu huomioon nämä, nämä, kaksi kysymystä, että että nämä kysymyksiä voidaan vastata, että kyllä turvataan. Tässä vielä näistä henkilömääristä henkilötyövuosista, jotka siirtyy näille toimialoille luovaan. Tässä tulevassa virastossa on paljon hyviä asioita. Tähän liittyy tietysti isoon muutoksen riskejä, mutta on myös paljon hyviä asioita päästään ennen kaikkea näistä valvira ja epäselvyyksistä eroon, kun on yhden postilaatikon periaate ja sitten eräitä, muita, jotka turvaavat toiminnan kehittämistä. Meillä on tietynlainen totta kai kiperä tilanne, kun pitää yhtä aikaa suunnitella uutta virastoa, samaan aikaan kehittää toimintaa muutenkin ja hoitaa perustehtäviä loppuun asti. Tänne luovan sote on suunniteltu tässä slaidissa näkyviä palvelukokonaisuuksia. Se, että miten, miten se käytännössä organisoidaan, mikä mikä, on, mikä on se organisaation rakenne, se ei ole vielä sementissä. On täysin selvää, että ammattihenkilövalvontaa täytyy jatkaa. On täysin selvää, että kyllä tuottajavalvonnalle tulee jäämään paikka edelleenkin, mutta se uusi ja tärkeä ydin ja tämän aamun tärkein teema on tuo järjestämisen valvonta. Järjestämisen valvonta, siis ennen kaikkea siis maakuntien valvonta on, on se mielenkiintoinen uusi, uusi haaste. Tähän liittyy tietysti sitten koko tämä tietoon perustuvan valvonnan luominen ja tietoa tuottavan valvonnan luominen. Nythän on niin, että uuden että tulevan lainsäädännön mukaan, eduskunnassa on lainsäädännön mukaan, meidän täytyy toimittaa vuosiraportti palveluista, siis se valvontaviranomaisen näkökulma osaksi tätä maakunta-arviota THL, eli mikä on tärkeä asia. Eri maakunnat on tässä niin kuin omien tehtäviensä suunniteltu luultavasti hyvin eri vaiheessa. Tuo Uudenmaan maakunnasta Teppo Heikkilän luvalla näytän ihan vain vilaukselta sitä, mitä Uudenmaan maakunnassa on tehty. Nyt kun järjestämislain mukaan maakunnalle tulee ihan uudenlainen valvontarooli, tässä kuvataan näissä täpissä sitä, mitä kaikkea liittyy siihen sen lisäksi, että maakunta tietysti hyväksyy palvelutuotteet, tekee sopimukset, se on jo itsessään ohjausta ja valvontaa, mutta sitten kun on palvelutuottaja jo olemassa järjestämisvastuun piirissä, mitä kaikkea maakunnalle kuuluu nyt sitten jatkossa valvoa, jota valvontaa luova sitten tukee, edistää ja varmistaa. Tässä edelleen näitä uudemman maakunnan hahmottelemia asioita siitä, miten maakunta ohjaa ja valvoo. Tässä toiminnan aikaisen valvonnan eräitä, eräitä asioita, jotka on ihan uudenlaista valvontaa sillä kentällä. Maakunnalle täytyy tehdä kullekin oma valvontaohjelma ja oma valvontaohjelmassa varmistetaan sitä, että järjestäjä järjestää turvallisia ja laadukkaita palveluita. Tässä on luonnos omavalontalman sisällöstä, joka on siellä Uudemman maakunnassa tehty. Ja lopetan siihen, että meillä on tekemässä nyt lisäämässä yhteistyötä maakuntavalmisteluorganisaatioiden kanssa ollaan järjestämässä syksyllä tämmöinen maakunta tapahtuma Valviraan, jossa nimenomaan tätä maakunnan roolia käydään yhdessä läpi. Mutta keskeisiä kysymyksiä, joista toivotaan nytkin keskustelua, on se, että miten veromaksajat saisi parhaimman lisäarvoa, mikä on se nimenomaan valvontaviranomaisen toimissa tapahtuva valvonta, miten se asemoituu suhteessa STM-rooliin, THL-rooliin, ennen kaikkea maakuntien rooliin ja tietysti tuottajien omavalvontaan, mikä on nimenomaan se valvontaviranomaisen paras paikka tässä, nimenomaan ennakoivasti ja omavalvontaa tukevasti miten rakentuu myöskin se STMn toiminnallinen ohjaus asianmukaisella tavalla luovalle, kuten tässä puhuin. Ja sitten on tärkeää muistaa, että kyllä meillä on erittäin paljon taktista ja strategista yhteistyötä THLn kanssa tietenkin, mutta myös Fimean kanssa, jonne tämä äärimmäisen tärkeä asiakas- ja potilasturvallisuus on tärkeä, äärimmäisen tärkeä terveysteknologiakokonaisuus siirtyy. Tässä arvoisa moderaattori. Markus Henriksson, paljon kiitoksia kattavasta esityksestä. Nyt ollaan paljon paremmin kartalla siitä, mistä luova virastossa on kyse ja sen toiminnasta. Ja, ja, niin kuin lupasin, niin muutama minuutti meillä aikaa nyt mahdollisille kysymyksille. Jos niitä on herännyt, me saatiin ihan mainioita kommentteja tuonne seinällekin mutta onko täällä salissa kenties herännyt ee, kysymyksiä Kirsi Markus Henrikssonille? Jos on, niin nostakaa kättä, kättä, ylös, vaan otetaan sieltä herra, herra siellä salin takaosassa. Meillä on täällä jossakin on mikrofoneja sinipa henkilöillä, niin saadaan sieltä, jos hetken, hetken odotatte, niin kuuluu paremmin koko saliin sitten, niin otetaan sieltä, sieltä ensimmäinen kysymys, ja pidetään todella tiiviinä, niin saadaan, saadaan ehkä toinenkin vielä mukaan. Olkaa hyvä. Joo, kiitos paljon, kiitos hyvistä selkeistä esityksistä. Kysyisin lyhyesti sitä, että, ja nimeni on Jukka Tensalminen, Vantaan apulaiskaupunginjohtaja. Kysyisin lyhyesti siitä, että onko edelleen tarkoitus, että tämä ohjausrakenne perustuu muuhunkin kuin säädöksiin, eli suosituksiin ja erilaisiin päätöksiin ja näin poispäin. Nimittäin nyt olisi hyvä tilaisuus tätäkin asiaa arvioida. Kirsi voi varmaan tähän kommentoida. kiitos. Täältä valot häikiä enää yleisöä, mutta Jukka, teen äänestä tunnistin jo kysyjän. Joo. Tota, äh, tällä hetkellä on tämän hallituksen kanta ollut hyvin paljon selkeästi se, että kun on käyty tätä niin sanottua normipurkutalkoita, niin tämän tyyppisiä laatusuosituksia ynnä muita on hyvin, hyvin paljon sinänsä purettu pois, ja nimenomaan ehkä ohjaajan ja valvojan näkökulmasta täällä on ehkä vielä suurempi merkitys kuin välttämättä ihan suoraan niin ministeriöiden ohjauksen näkökulmasta. Nyt on tietysti vaikea arvutella vielä sitä, että mihin tämä tulee... Niin kuin kääntymään kaiken kaikkiaan, koska ä, tälläkin hetkellä me tehdään ä, käytämme ehkä vähän toista nimitystä kuin suositus, eli mallinnamme, mallinnamme hallintopäätöstä, mallinnamme asiakasset, eli henkilökohtaisen budjetin ja muiden ä, korvauskäytäntöjä ynnä muita. Eli teemme niin sanotusti maakunnille mallinnuksia, mutta ne ovat vain ja ainoastaan malleja, joita maakunnat pystyvät itse itsehallintonsa puitteissa käyttämään. Eli tällä hetkellä ajatus on ainakin niin, että mitään sitovia suosituksia emme olisi tekemässä. Otetaan toinen kommentti tai kysymys täältä viestiseinältä Markukselle. Millä tavalla yksityisten palveluntuottajien lupa prosessit järjestetään jatkossa? Riittääkö yksi lupa koko maahan vai pitääkö edelleen hakea alueellisia lupia, mikä on tällä hetkellä ajatus tästä? Siis jo tälläkin hetkellä on niin, että, että, useamman avin alueella tai valtakunnalliseen toimintaan tarvitaan valviran yksi lupa. Palvelutuottajan lain myötään sitten mennään tämän rekisteröintimenettelyn, eli lupaprosesseja kevennetään, joka tarkoittaa sitten sitä, että rekisteröintien yhteydessä lupa- ja valvontaviranomaisen täytyy kehittää sitä kykyään tehdä tarvittaessa tarkastuksia, niin kun löytää, tunnistaa niin kun riskiperusteisesti sitä, missä tarvitaan lupa- ja valvontaviranomaisen perusteellisempaa arviota. Lähtökohtana on luottamus. Valvontaviranomainen ei, ei näe kenttää palvelutuottajia rikollisina, vaan luottamusperusteisesti. Mutta niin kuin tuossa totesin, niin ainahan näin ei voi olla. ikävä kyllä ihan aina kaikki eivät ole luottamuksen arvoisia. Ja tässä rekisteröintiprosessien kehittämisessä täytyy kehittää sitä kykyä niin löytää sensitiiviseltä tavalla niitä, joiden kohdalla tarvitaan tarkempaa arviota. Ja luottamusta on korostettu myös monissa noista viestiseinän kommenteissa. Paljon on tullut muitakin hyviä kysymyksiä tiedän, että mieltä askarruttaa muutkin. Katsotaan, onko meillä lopussa loppukeskustelussa niille vielä aikaa, mutta tässä vaiheessa kiitämme Kirsi Varhila ja Markus Henriksson. No niin, ja Otetaan sieltä vielä viesti seinälle tullut yksi tämmöinen videomuotoinenkin tervehdys, niin napsautetaan se tähän loppuun. Se on muistaakseni tullut Siilijärven suunnalta ja sillä aikaa niin kiitos Markus ja kiitos Kirsi, pääsette siirtymään omille paikoille.